Myyntefamilyn fanit. Minä olen Myyty. Tänään minä luetan raamattukirja. Koska mä tiedän, että mä en ole kyllä famous. Mutta sellainen minä kuka tekee tämän maailman tosi sekaiseksi. Hän näytät. Kun mä luen, huomenna kaikki on taas sekaisin. Vielä enemmän sekaiseksi. Koska mä olen jo 254 sivussa. Ja loppusivuilla 42 003. Jep. Mulla on paljon. Mut mä luen. Ja älkää please ilkeä minulle, koska mä en osaa kaikkia sanoja. Okei. Aloitetaan nyt lukemisesta. Kaukaa oikein lukea. Kastarihten tarkkaisin vihdätysäätöstä hallistuvaana pontetus pilatus oli Juudaksen murhansa. Arpe antemisis hallisi Galileaa ja hänen veljensä Filip tuli sisään ja tarkkailisia. Vesetessä hallisi Alponissa Hanna ja Hans ja Kaffes toimivat ylipampina. Tällaisena aikana Jumalan sanoi tuli Johannakselle sairaiselle pojalle, joka eli automeassa Johosen kuli sairaustasta puoleen. Hän kehotti ihmisiä tuntemaan käsitellä sen merkiksi, että he kulisivat täynnä Jumalaa puoleen sukujuuressa syntyessä anteeksi. Porsaasti, jossa oli puhtunut vanhempansa sanoksen, hän on auttamassa muuttava ääni, joka sanoo, valmistukaa Herra tuo teitä raitioittavaan hänelle teitä, vaikkaisivat työskentelyyn ja vuorokauteen. Ja hätämiseksi, mutta suorakseskuun ja riskoksen kohota taskauselusta. Kaikki ihmiset saavat nähdä Jumalan lähtemään pullusuksen. Valon kanssa tuli Johanaksen luo esilleeksi heidän joukkouksensa, myös virkuksessa ja surukuksessa, jolla oli hyviä käsitystä itsestä. Johannuksen sanoi heille, te kärsitte säätiöt, kuka neuvosi teitä paketamaan Jumalan tulevaa vihaa, osoittaa elämälle, että olette kuntoista syntänä ja kärsinyt Jumalan puoleen. Älkää sanokaa toisilleen, ei meille tapahtu mitään pahaa, olemme orpihin jälkeisiä. Se ei merkitse mitään. Minä sanon teille, että Jumala voi herättää lapsia arpoihin, vaikka näistä kivestä Jumala toivoa kirves on painahtunut kuitenkin purjeelle jonkin puun, joka ei tuota hyvää hedelmää kansallista ja pihteisestä tunne. Tämä on kauan kuuma. Olen sika kuuma. Miten näin? Tätä näin mun. Ja. On kuuma. Silloin ihmiset kysyivät häneltä, mitä heidän pitäisi tehdä. Jonas vastasi, jos sinulla on 2 platsista, anna toinen niistä yksilölle. Jos sinulla on ruokaa ja se nälkää kanssa, jopa aiheneita paljon toistuvat vantisettiin rohkejärjät, oli puhtoinen tuleva kasteelliseksi kysyi. Opettaja, mitä meidän pitäisi tehdä? Hän vastasi,
älkää ottako veroa enempää kuin kuuluu. Suosikin syystä, mitä meidän pitäisi tehdä? Joonaksa vastasi, älkää ottako kansalaisena mitään vähäisistä tai kärsyvyydeltä, vain täyttävä velkonämä. Kansa odotti Messiaan Kirstossa tulevan pian. Ihmiset kysyivät, olisiko Joonas eikä Masias Kristus. Johannes vastasi heille, minä katselen heidän, mutta pian tulee sen, jonka on vaikeampi kuin minä. En kalpe edes avaamaan hänen henkensä nohjoja. Hän katsasi teitä pyhällä henkellä ja tuolla hän erottui vasemmaksi hyvät aurakosesta. Sen tehtää hänen puheessa puuttumaan tarpeeksi. Eli hän vie auttamaan, mutta poliitikot alkoivat ikuisessa palvelussa tulisessa. Johanneksen sarmessa ihmiset varastavat heitä. Monet mukava toivon. Jeesukset tuli Karlistan Ruoanvuorelle Juhase kasvuasi. Joonas yritti estää sanoen, minunhan pitäisi saada kasteen sinulta, eikä päivässä soiseen. Miksi sinä tulet minun luokseni kasvutuksi? Jeesus vastasi, meidän pitää tietää nämä, jota yhteisössä Jumala tuli. Niin Johannes osustui katsosta häntä, kun Jeesus katseli nousi vedestä. Ja taivaalta aikovat hän näki Jumalan henki luokaista päälle pyyhkyyksen. Monessa taivaalla kuului ääni, joka sanoi, tämä minun rakas poikani, joka tuottamaan minulle suurea tremua. Nähtävästi on kissa vahingossa ärti apua robottia. Jeesus oli 30-vuotias alhajan. Se oli julkaisessa toimosesta hän luoteesta oleva Jehovan paikka, joka eli Elemin poika. Tämä esistä puolueesta Davidin viisistä kiva marsikin. Jeesus palasi Jorvasen pyhänä henkeä täynnä. Henki vei hänet auttamaan, sillä paholaiset kuuskasi häntä nyskäisesti henkesementävä päivä. Jeesus ei syönyt mitään koko ajan. Lopulta hänelle tuli nälkä, sillä pahainen sanoi, jos sinä olet Jumalan poika, niin muuta nämä kaikki kivet leiväksi. Jeesus sanoi hänelle, en. Kirjoituksessa sanotaan, ihmisen ei elä ainoastaan leivällä. Pahainen täytti hänelle kaikkien maailmasta valtaisesta ja sanoi hänelle, minun nalaisetunti on antettu nämä kaikki ja voin auttaa ne, kenelle ikään haluan. Annan kaikki vaeltamassa luhiston ja valata sinun, jos kumarrat rukoile minua. Jeesus vastasi, kirjoituksessa sanotaan sinun tulee kumartamaan rukoisellasi kansasta Herran sinun Jumalasi ja palvelee vain häntä. Se oli kuin silloin, kun sä teet koska hän tuolta. Ja vielä luen tällä sivulla sitten opetan. Vielä paholainen vei Jeesuksen Jerusalemin temppeliin Jerusalemia ja sanoi, jos sinä olet Jumalan poika, niin ehtitöi tästä alas, sanostasi kirjoituksessa. Se on noissa luketa hyppää alas, mutta Oljon kirjassa se ei luke niin autoa. Hän antaa enkeli kesestä suohialla ja vairalla sinun he kansallista sinun käsivarasella, että edes luokouta jalkasi kiveen. Jeesus vastasi,
Kiusauksessa sanotaan myös sinun ei pitä kiusata Herra Jumalansi. Kun paholainen oli kiusannut, hän jätti Jeesuksen siellä kerran ja rauhaan. Jeesus palasi karheen täynnä pyhän henken voimana. Kuitenkin hänessä kirjallisesti joka puolella sitä seutua hän opetti säännöllisesti heidän synkyoikeudessa ja kaikki puhuu häntä syvään. Ja siinä haluan nähdä puolet. Tässä on Jeesus. Tässä on sin pirulainen. Tässä Jeesus kostettiin. Kas. Ja mulla on raamatun kuva. Perheuma. Jääkö. Mulla on vielä monta raamakirjaa. Niinku tuolla päin. Se on tuolla alalla. Koska mä oon niin paljon. Luimme 2 kiloa. Todella pääsikin luen tähän asti vaan yrittänyt. Mä ehkä huomenna myös luen teille. Niin. Muistakaa sitten oikeasti tilakaa minun kanavani. Ja tykkääkää minun videosta, jos tykkää tästä oikeasti. Niin mä tiedän sitten, että voin jatkaa tätä. Ja katsotaan, onko huomenna sekaisin maailma. Niin kuin mä lupasin. Koska se oli minä. Maailman katselu vaan on silleen. Oletaan tällainen, että Kaisa lukee tämän kirjan. Ainakin Kaisa. Tarvei. Hei. Tekis aika nähdä tätä. Mä toivon, että ei jää yksi unohtavaa. Maailma on oikeasti tulossa pikkuhiljaa loppuun. Ja minä olen ristiuskontalainen. Tänään mut teko. Ja minä sydämessä uskon Jumalan. Oikeesti. Mä uskon häneen. Ja se ei muutu millään. Siinä. Nähdään huomenna.